voiko sovelleta? Jaas, se olisi sitten ensimmäisen potilaan aika ja tänään päästään repimään hampaita irti. Ei suinkaan revitä hampaita irti. Joo. Joo. Ootko sä kauan siinä ollut? Joo. No hyvä juttu. Ole hyvä. Ota takki pois ja käy vaan siihen pötkölleen. Joo. No mitäs on vikana? No hammasta kielmöi. Joo. Onko niin muita oireita? Joo. Kyllä mä voin vilkaista. Joo. Voidaan repiä saman tien. Voidaan vilkaista saman tien. Joo. Asetu vaan siihen makuulle. Pieni hetki, mä otan tosta vähän mun poraan tosta. Ei, kun otan ihan vaan tästä käyttöön näitä mun välineitä. Jaas. Täältä voidaan ottaa sitten kaikkein kivuliain väline. Kaikkein helpoin väline. Joo. No mä voin jää vähän kattoo tosta. Hampaita ota vaan ihan rennosti. Älä missään nimessä nukaa, älä missään nimessä vaan laita suuta kiinni. Joo, ja sitten pitäisi ottaa tommonen pirun iso piikki. Otetaan tämmönen pirun iso rapsutin täältä. Joo, noilla me pärjätään. Joo. Ehkä pirutusta ei näe mitään. Iso finni tässä nenässä. Ai kamala. Joo, ei mitään. Otappa siihen hetki. Laita sieltä katsomaan sitten, jos avaat suun. Ja sano A niin kuin alko, Antti. Joo, ja oliko se ylä- vai alapuolelta se kiputila? Joo, täällä näyttää, että kaikki hampaat on reikinä. Kaikki hampaat näyttäis olevan ihan kohtalaisessa huonossa kunnossa. Ihan kohtalaisessa kunnossa. Joo, sanopas taas A niin kuin alko, Antti. Joo. Ootas, tuolla on jotakin. Oletko sinä paljon käyttänyt nuuskaa ja hammastahnaa yleensäkin kun peset hampaat? Joo. Ootapas mä katon vähän tosta. Otetaan toi peili tosta ja otetaan tää pirun iso piikki. Pirun iso rapsutin tästä otetaan. Oota tosta vähän. Tuntuuko tää joltakin? Onko tossa vähän semmoista märkää, kuivaa, tämmöstä jotain? Oot sä syönyt jotain epämääräistä kakkaa? Esimerkiksi ihan vaan niinkun lakritsia. Joo. Mä vähän rapustan, eihän satu. Sotoit sattuu, eikö eihän satu. Joo, hyvä. Joo. Sen verran voi näistä sanoa näistä sun hampaista, että sun hampaiden tämmönen niinkö keski-ikähampaalle on hoidon perusteella 80 vuotta, 25 vuotta. Eli sulla on ihan 25-vuotiaan hampaat. Onneksi olkoon, oot hoitanut todella huonosti hampaat. Ihan hyvin oot hoitanut hampaat, ei mitään hätää. Joo. Mä melkein veikkaisin, että mun olisi revittävä kaikki sun hampaat pois. Otan tän yhden hampaan vaan pois. Se on. Onko sitten tämä mikä vähän sattuu?
vähän silleen, että mä vaihtan toisen päivän, mä otan tosta vähän parempaa välinettä mukaan. Avataan tää mun teurastajan laatikko, avataan tää mun hammaslääkärin tämmönen pussi. Ja mä otan nyt täältä tämmöset niin sanotut teurastajan piidit. Ihan otetaan tästä tämmöset hammaslääkärin piidit. Tämmöset vaan, mitkä sanoo niks-naks. Ja sulle ne sanoo kohta, että box. Ihan vaan semmoista, että sanoo vaan box. Me pärjätään kyllä tolla. Okei. Nyt tää saattaa sattua ihan hirveästi. Ei satu juuri ollenkaan. Ihan hengität vaan syvään. Toivottavasti et hengitä ollenkaan. Ihan vaan hengität syvään. Ehdottaisin, että laskisit 1100 miljardia 7. Ehdottaisin vaan, että laskisit vaikka 10. Niin mä sitten irrotan sun kaikki hampaat. Mä irrotan tän vaan yhden hampaan sulta. Älä pelkää. Sä tulet kyllä pelkäämään. Älä pelkää oikeesti. Tää ei satu yhtään. Tää tulee sattumaan tosi paljon. Sä tunnet kipua. Sä et tunne mitään kipua. Ihan oikeesti. Ja tässä itteessäkin rupee jännittämään. Mua ei jännitä mikään, kun mä saan repiä sun hampaat irti. Ei mua jännitä kyllä yhtään. Ja mä en ota kun yhden. Kaikki hampaat revin näillä piirillä irti. Sä voit olla siitä varma. Mä otan tän yhden hampaan sulta irti. Älä välitä. Okei, nyt laske 10. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tosta otetaan ja pure huulta. Oi, meni hutiin väärä hammas. Ihan oikea hammas oli. Otetaan tosta toi. Tämmönen se oli se kipuhammas sulla. Tämä maistuu vähän toffeille. Ei kyllä se hammas on, ei se oo toffeita. No, sattuko yhtään? Toi tässä sattui tosi paljon. Ei sattunut yhtään. Mut tämmönen hammas sitä tuli sitten. Onks hyvä fiilis nyt? Pistään toi takaisin tonne. Noin. Mä annan tuon takas. Ai. Haluatko sä sen mukaan pussiin? Ruumisarkkuun. Haluatko sä hampaan mukaan ihan pussiin? Laitetaan niinkö vähän pienille lapsille. Joo, mä voin laittaa sen pussiin mukaan. Me voitais laittaa sulle tommonen pieni tuppo. Mä voisin laittaa sulle kyllä tulpan tonne suuhun. Tuppo. Tupoista puhuttiin koko ajan. Tästä katsotaan vielä. Mä laskin sun hampaat vielä, sitten laitetaan tuppo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30 hammasta löytyy sulta. Se on ihan oikea luku. Yleensähän ihmisillä pitäisi olla pikkusen enemmän. Sulle ei pitäisi olla kyllä hammasta. Ihan 30 hammasta pitäisi olla ihan aikuisella ihmisellä. Älä siitä huoli, ihan oikea määrä. No on kyllä niin määrä hampaita, että en ymmärrä minkä takia. Ihan oikea määrä sulla on, niin ymmärrän täysin minkä takia sulla on 30 hammasta. Nyt voit laittaa suu kiinni. No hienosti. Ja otapas. Ai ne, tiedätkö mitä mä unohdin tän maski? Mulla oli täällä jossain toi maski, mutta eihän täällä mitään maskia tarvii. Mulla on influenssa ja mä en oo kertonut sitä mitä. Ei mulla mitään sairauksia oo. Joo. Mut hei. Ota mä laitan tosta. Tuolta toi. Tuolta laitetaan toi.
asti. Tunnustelin vähän silleen. Joo, vähän sieltä. Joo. No se näyttää aika hyvältä. Ei se vuode juuri ollenkaan, se vuotaa tosi pahasti. Ei se oikeesti vuode kyllä yhtään. Se on hyvä. Joo. No niin. Taas on tehty hoidot sulle. Ja mä olen tosi iloinen, että mä pystyin auttamaan. Mä olin kyllä itse asiassa todella masentunut. Mun piti auttaa sua. Mä olin oikeesti tosi iloinen, että mä joudun auttaa sua. Mä tykkäsin tästä tosi paljon. Mä en tykännyt kyllä yhtään. Miksi sä mennyt minnekään muualle? Hammaslääkäriin tulit mulle. Ei hyvä, kun tulit mulle hammaslääkäriin. Ja ota vaan takki siitä ja hoida maksusta sihteerille. Ja mä haluan toivottaa sulle oikein mahtavaa joulua. Mä haluan toivottaa sulle oikein pahaa joulua koko loppuvuotta ja koko loppuelämä. Oikeesti hyvää loppuvuotta, hyvää joulua ja toista minä nähdään sitten seuraavan kerran uudestaan. Jos tulee jotain ongelmia, niin saa soittaa, saa viestittää. Mä toivon, että et ikinä tule mun vastaan otolle enää. Oikeesti tosi hauskaa, kun kävit täällä ja me nähdään seuraavan kerran sitten taas hoidon merkissä. Me ei tulla ikinä näkemään enää sun kanssa. Voit tulla sitä varmaan. Oikeesti ei muuta kuin me nähdään taas. Kiitos kun kävit täällä hammaslääkärin pakeilla. Pääs tostakin eroon. Mä teen tänään ottaa kyllä pikkusen faijapuolia ja nollaan kyllä tämä ille oikein kunnolla. Ei kiinnosta hommat yhtään, niin mä oon kyllä edes hammaslääkärin.